Mä oon ehkä luonut just sen tällaisen pop-juntti Katariinan. Ja tietyllä tavalla sen taakse on helppo mennä. Mutta kyllä mä sanon, että kyllä mä monta kertaa, kun mä menen nukkuu iltaisin, mä mietin silleen, että mä pompin ja hypin ja hillun tuolla niinku pienissä vaatteissa ja silleen en voi näyttää isälle mun musiikkivideoita tai tiedäkö silleen, että mitäkään oikeasti siellä landellakin niinku ihmiset oikeasti ajattelee, että ihan sekaisin tuo tyttö, mutta kyllä mä tunnen aina silleen välillä, mutta sit mä mietin aina sitä niinku vaakakupin toista puolta, että mä oon saanut toteuttaa oikeasti mun siis silleen sisäistä lasta. Ja mä oon saanut oikeasti, aina kun mä teen musiikkia tai musiikkivideoita tai mitä tahansa niinku viihdepuoleen liittyvää, niin se ei tunnu työltä. Se on niinku ihanaa ja mulla on hauskaa. Kyllä. Ja jotenkin mä en antaisi sitä tunnetta, koska niin, en haluaisi antaa sitä koskaan pois ja haluaisin jatkaa niin kauan kuin rahkeet riittää. Mutta tunnen häpeää silloin tällöin, mutta se on vähän silleen, että jos ei mitään tee, niin sitten ei kyllä mitään tunnekaan.